tien päällä, tien päällä. Hieno keli. Siinä on tullut näkään naapuri. Joo. Viimeisenä. Musta Mersu. Joo, naapuri siellä. Joo, ihan mukava. Mukava totani keli. Voiskaan sanoa nyt, että koronatilanne on virallisesti ohi. Emmekä odota uutta aaltoa missään nimessä. Kyllä vissu tekee hyvää. Kesäkelitkin alkaa pikkuhiljaa olemaan holsteilla. Kesäkeli, kesäkeli, kesäisa, kesäisa. Niitähän kohta pyörii tuolla pilvin pimein. Kenessä Fridaya tuolla Stacelle. Joo. Niin se yhteiskunnan pyörät vaan pyörii. 17. Täällähän hätyytellään jo kohta hellen rajaa. Hellen lukemia, hellen lukemia. Höyry Juha kun lukee, niin se on plus 30. Tiukkaa alapainetta. Sinä nyt tulet sieltä sillä A6:lla. Heti ne ahnehtii. Väliin pitää ahnehtia oikein kunnolla. Kohta painetaan sitä jarrupedaalia taas, kun tulee kamera. Siis tuo on niin älytöntä tuommoinen ajaminen. Ei tuosta tule yhtään mitään. Kohta painellaan siellä jarrua taas. Kamera, kamera. Jarrua painetaan, kun tulee kamera. Toi autoilijoiden käyttäytyminen, niin kun, ei se näytä muuttuva. Tänäänhän astuu uusi tieliikennelakikin voimaan. Saa nähdä, mitä se tuo aikaa. Tuoko se enemmän kolareita? Tai mitä? Sitten nämä kortittomat, ketkä ajaa, niin nehän ei ymmärrä. Ehkä niitä kortittomia nyt alkaa jäädä enemmän kiinni. Ja noita huumepösseilijöitä, kun ne ajelee tuolla kirkkaalla lasisilmillä vetelee pitkin päivää. Vaarantaa muita autoja, mutta eihän ne ymmärrä näistä
Nää saattaa tulkita ihan miten vaan nää uudet merkit. Tässäkin tulee taas kesän aikana tapahtumaan tässä kehällä ja varsinkin Vantaa Heikinlaakson välillä. Petikko Heikinlaakson välillä. Kuinka monta kertaa täällä kajahtaa ketjukolareita ja muita taas. En ole ikinä kyllä videolle onnistunut saamaan kolaria. Oliko toi Phoenix muuttofirma? Mä luulin, että toi oli... Ai niin, mutta tää on joku, joo, tää on joku muu. Mä ajattelin, se oli Phoenix kontakti. Tää olikin joku muu. Joku muu PHX. Siinä se nyt sitten hidastelee ja ajelee edessä. Se jäi siihen eteen. Piti niin ahnaasti päästä ohi. Ja nyt se ei kumminkaan paina sitä kaasua. Ei hemmetti mikä tyyppi oikeesti. Pitäisiköhän ajaa ohi. Painaa vähän kaasua ja mennä oikealta puolelta ohi. Ihan järjetöntä. Paina nyt sitä oikean puolemmasta pedaalia siellä. Älä jää siihen nyt jarruttelemaan mitään. Siinä oli lähellä. Siinä oli lähellä. Lähellä ei ole mukana. Siinä on vähän AMG-meseä. Vähän Viron kilvillä. Noitakin ajaa yllättävän paljon noita Viron kilvillä Suomessa noita autoja. Siellähän ei ole ajoneuvoveroa, ei tarvitse maksaa ollenkaan. Täällähän joutuu maksamaan kaikesta. On kyllä semmonen takapajula kyllä. Välillä tuntuu ihmeelliseltä nää. Mutta Suomessa on sitten niinku kalleinta mitä voi olla ja muuta. Höpötetään hyvinvointivaltiosta. Sen höpöttämisen voi kyllä lopettaa. Niin järjestettävää kun puhutaan hyvinvointivaltiosta. Oikeesti kun nyt oli tää pandemia, mikä nyt loppu, niin ei siinä oikeesti autettu mitään. Siihen annettiin vaan lainaa tai jotain. Ja siinä niinku oikeesti autet. Se autetaan kalliina veroina vielä takas. Kaksinkertaisesti. Kyllä se niin kierroo peliä on. Se oli kyllä hyvä nyt, kun toi uusi tieliikennelaki tuli voimaan, niin siinähän on noin... Mm-hmm.
ylimmät nopeudet ja muut, niin sekin estää nyt sitten, ettei tule enää mopoautoja, ei tule tänne. Niitä ei varmaan enää tule tänne. Pääseekö Mersu sinne? Siinä ja siinä, antako Audi tilaa. Kyllä tuo Audi kuljettaja on vähän sekasi. Kaksi kertaa on meinannut jo tulla silleen, jos meinannut antaa tilaa. Leveillään siellä edessä. Tää tuli, mä luin taas jostain viikonloppuna Venäjä syyttää Suomea sotajulmuuksista. Voi helvetti, mä sanon. Siis mitä? Niin mikä oli? Missä oli? Kattokaa peiliin siellä. Saamari. Nyt loppu toi sikailu. Siis ihan järjetöntä. Yritetään omia tekoja paikkailla tommosella valeskeidalla. Mikä ei missään nimessä. Suomihan kärsi. Täällä oltiin hätää kärsimässä, kun venäläiset leipo menemään. Niin sitten ne höpöttää tommosta. Niin kuin ihan mistä ne keksiikin noita juttuja aina. Venäläiset on kovia keksimään. Täällä on kyllä semmosia taas. Oho. Muuten yhtään uutta liikennemerkkiä nähnyt tässä vielä. Vielä kello on jo 6 illalla. Muutamia väyliä on tullut ajettua. En ole yhtäkään uutta merkkiä nähnyt. Missä liian sitten nämä uudet merkit sijaitsee? Ehkä ne tulee ihan uusille teille sitten ne uudet merkit. DC3 lähtenyt liikkeelle. Saas nähdä. No toi varmaan toi Malmin lentoasema toimintakin loppuu tossa ihan varmaan. No ei tässä varmaan enää kovin montaa vuotta mene. Tänne vissiin yrittää ne kun se on lentopaikka-alue, niin tänne vissiin yrittää vääntää sille, että se ei ole enää lentopaikka-alue. Että sieltä lähtee kaikki toimia. Sitähän ne nyt varmaan yrittää, koska ne ei saanut läpi sitä
saanut läpi sitä, kun näytti jo hetken siltä, että se loppuu, valot sammuu. Tammikuun ensimmäinen päivä, mutta nyt on jo kesäkuun ensimmäinen päivä, edelleen lennetään. Nykyään enää niin paljon kerkii käymään kuin ennen. Se on melkein kerran 3 viikkoa. Välillä tietysti noita kauppakäyntejä joo, mutta eihän niitä nyt. Eihän niitä nyt enää silleen, kun ei se. Siellähän on kumminkin omaishoitajat ja muut, ketkä tekee ton homman, niin ei mulla siinä jää. Periaatteessa ei jää mitään roolia. Silloin tällöinkään. Kaupassa. On. Ja se mummikin on niin vanha jo, että eikä se oikein enää pärjää. Siinä on ne isot portaatkin, mitkä pitäisi olla pois, että se pääsisi ulos. Sehän kaatuu niissä ja se jalat kestä enää sitä. Silti se haluaa olla vaan siellä. Kodittoman sauna ohi. Tässä oli ennen sauna. Sauna tossa kodittoman sauna tossa metsässä, mutta en mä tiedä. Olisiko se nyt yrittänyt uudestaan rakentaa sen, kun on jo. Sinnehän saa mennä, että on niin tiheätä metsää, että siellä eihän siellä kukaan näe. Ja tuolla puolella ei kiitotiekään enää, sieltä ei kukaan nouse eikä laske enää. Käyttää vaan sitä pääkiitotietä. Enää siellä olikin trafiikki, joka käytettiin montaa kiitotietä, mutta ei enää. Yksi kiitotie silloin tällöin käytössä. Pysäkillä vai minkä takia se jarruttaa? Ei, kun täällä on joku. Ai, harjoituslupalainen. Harjoituslupalainen ajaa siellä. Joo, mä ajattelinkin, että mikä se oli.
Toi heitti hätärit tuolla. Joo. Katsotaan, onko DC-3 paikalla. Helsinki City Airport. Ennenhän tää oli Finavia. Mutta nyt tää on niinku kaupunki. Ja siinä oikein näkyy toi Jan Vapaavuori. Oikein se kattelee sieltä palkkien välistä. Menetätte kentä. Siinähän se on joo. Se on niin, että joo, se on ja kurvaavaa. Korvaavaa kenttää kun ei ole, niin siinä on hyvä naureskella sitten. Tääkin on ollut mulla koko ikäni ja on ollut semmonen henkinen paikka tää. Mä tunnen nää metsät kuin omat taskuni. Täällä tuli leikittyä. Leikittyä monet vuodet ja laskettua mäkeä. Silloin kun oli vielä kunnolla lunta, niin sai tänne lumilautailu ja muihin saa oikein kunnon ja Minnarimäkiä ja muita, mutta ei enää. Ei näillä talvilla. Mitä nykyään, niin ei ole mitään puhetta. Ei se kolmonen, mä ajattelin, onko kolmonen lähtenyt. Ei ollut kolmonen lähtenyt. Ei ole kolmonen lähtenyt. Tällaista tuli motocrossiakin ajettua. Polttomoottoriautoilla ja kaikkea täällä on väännetty. Kaikenlaista settiä on väännetty. Juu. Siinähän se kiitotie näkyy. Ei siitä sen kummempaa. Joo. Mä alan nyt tässä valmistautuu tuohon iltaan. Mä katson, kun illalla syttyy tänne valot. Mä otan pienet nukoset tässä. Palaan sitten myöhemmin astialle, että katsotaan nytte. Katsotaan nytte, kun tää vuosi on varmaan viimeinen. Kun videoita tulee. Ei tuolla tilaajamäärällä, mikä nyt on, niin se on melkein ihan sama sitten. Sama sitten, että kun on joku 80 tilaajaa, niin ei jotenkin tuntu, että ei se lähde siitä. Tämä on nyt kolmas vuosi. Kolmas vuosi, mutta eihän se kaikilla lähekään. Ei kaikki voi saadakaan niitä tilaajia. Englannisesti mun videot ei ole tarpeeksi mielenkiintoisia, niin sen takia mä en niitä tilaajia saa. Silloin se kannattaa melkein lopettaa, kun ei osaa. Eikä saa sitä huomioon. Tai siis ei saa sitä näkyvyyttä. Niin. Tai katsotaan nyt vielä, kyllä tämän vuoden loppuuteen vielä ainakin. Että. Mä nyt katselen tohon, että kyllä se 100 tilaajaa pitää kyllä saada täyteen. Sekin on niin vähän. Sekin on niin naurettavan vähän. Ja sitten kun mä halusin tehdä niitä live-videoita, niin niitä ei pysty enää millään tekemään, kun tuli ne uudet säännöt, että pitää olla 1000 tilaajaa. Mä tekisin mielellä aina live. Live-lähetyksiä, mutta eihän siihen ole tämmöisellä varaa. Ei näillä tilaajamäärillä, kun ei kukaan tilaa. Niin, eli silloinhan se on helppo laskea 1+1, silloin pitää melkein niin kuin lopettaa. Keksii sitten muuta hommaa, kun ei ole tarpeeksi viihdyttävä näissä videohommissa, niin ei sitä kannata. Kannata sitten alkaa väkisin mitään tuputtamaan, mutta ei muuta kuin oikein hyvää viikkoa vaan kaikille ja viikon alkuun. Se on näihin kuvia tunnelmiin. Täältä tähän.